5, 4, 3, 2, 1 ja mennä. 100. Vasen helppo. Toistan. Vasen helppo 4. Oikea helppo yli. 6. Nyppy täys. 6. Nyppy täys 7. Nyppy. Vasen laita täys. 7. Oikea helppo. 5. Vasen eri ylös. Jatkuu pitkä nyppy. 130. Pääs. Oikea eri. 7. Toistan. Oikea eri 7. Vasen helppo. 8. Vasen toistan. Vasen helppo 8. Pikkunyppy jatkuu vasen K. 100. Pikkunyppy jatkuu vasen K. 100. Oikea helppo yli. 6. Vasen eri. 100. Vasen täysmiinus. Jatkuu nyppy. Täällä. Vasen täysmiinus. Jatkuu nyppy 5. Huomio oikein nopea. Nyppy 5. Huomio oikein nopea. 8. Vasen nopea pirun pitkä. Vasen nopea pirun pitkä. 6. 6. Oikea K. 5. Nyppy 7. Nyppy 7. Oikea eri. 6. Vasen täysmiinus. 7. Oikea täysmiinus. 8. Oikea täysmiinus. 8. Oikea täysmiinus 5. Vasen K. Ja oikea täysmiinus. Vasen K. Ja oikea täysmiinus. 8. Vasen täysmiinus pitkä. 4. Lyhyt oikea täys. Ja vasen täys ylös. Lyhyt oikea täys. Ja vasen täys ylös. 6. Vasen K. 7. Oikea helppo. Jatkuu pitkä nyppy 5. Vasen K. 5. Vasen K. 5. Oikea eri. 8. Vasen K. Heti oikea hidas risteys. 8. Vasen K. Heti oikea hidas risteys. 7. Pikkunyppy täys. Sillan yli 120. Vasen täys 150. Pikkunyppy jatkuu oikein täysmiinus alas 200. 200. Nyppy keskeltä täys 200. Pääs. Vasen helppo pitkä jarru. Oikein hidas risteys. Vasen helppo pitkä jarru. Tämä näin. Oikein hidas risteys. 6. 6. Vasen täys. 8. Vasen hidas risteys. 8. Vasen hidas risteys. 7. Oikein nopea pitkä aukee. Oikein nopea pitkä aukee. Jatkuu nyppy 4 vasen eri. Jatkuu nyppy 4 vasen eri. 6. Pikkunyppy täys 8. Nyppy heti oikea K pitkä lopus yli. Nyppy heti oikea K pitkä lopus yli 100. Nyppy 4. Nyppy 4. Oikea täysmiinus 6. No, nyppy 7. Ja nyppy jatkuu vasen K. 5. Oikea eri. Oikea eri. Ja vasen eri. 150. Täältä tulee vasen eri. 150. Vasen eri.
yli 100. Toistan, vasen eri yli 100. Oikea K yli. Tämä oikea K yli. 5, vasen eri. 8. Nyppy keskeltä täys 100. Ja nyppy heti vasen K. Nyppy heti vasen K. Jatkuu pikkunyppy 7. Nyppy 6, vasen K. Nyppy 6, vasen K. 5. Oikea K, sumppu. Oikea K, sumppu 5. Vasen K jatkuu. Nyppy 5. Vasen eri. Jatkuu. Nyppy. Oikea laita. Heti oikea eri. Heti oikea eri. 100. Heti oikea eri. 100. Nyppy 7. Jatkuu. Ei kun 7. Nyppy heti vasen helppo. Heti vasen helppo 6. Vasen hidas risteys. 8. Oikea täysmiinus yli 250. Pääs vasen eri ylös. Toistan. Vasen eri ylös. Jatkuu pikkunyppy heti vasen helppo. 6. Heti pikkunyppy heti vasen helppo. 6. Nyppy keskeltä täys. 7. Oikea täysmiinus. Yli ja vasen täysmiinus. 5. Oikea eri lopus. Yli 8. Nyppy heti oikea täysmiinus. 6. Nyppy keskeltä täys. 150. Pääs vasen K pitkä. Toistan vasen K pitkä. 4. Oikea täysmiinus. 4 oikea täysmiinus ja vasen täys 120. Toistan ja vasen täys 120. Joo. Oikea eri jatkuu, huomio, nyppy heti vasen K alas. Oikea eri jatkuu, nyppy, huomio heti vasen K alas. Tarkka. 8. Oikea K pitkä pyöreen. Oikea K pitkä pyöreen 5. Ja nyppy 7. Nyppy 7. Vasen täys. Miinus 8. Vasen helppo yli sumppu. Ja oikea täys miinus pirun pitkä lopus yli. Eli tämä on vasen helppo sumppu. Ja oikea täys miinus pirun pitkä yli. Lopus yli. 7. Vasen täysmiinus. 7. Vasen täysmiinus yli. Ja oikea täysmiinus 6. Pikkunyppy. Pikkunyppy vasen täys 100. Oikea hidas risteys. 7. Pikkunyppy 130. Sillan jälkeen oikea hidas risteys. 5. Oikea täys. 6. Vasen helppo. Ja oikein kautta vasen nopea risteys. Oikein kautta vasen nopea risteys. 4. Vasen helppo pirunpitku kirjaa vähän. 4. Oikea täysmiinus. Pirun pitkä. 4. Oikea täysmiinus. 8. Vasen täys 7. Oikea K8. Oikea K8. Nyppy vasen laita täys 8. Oikea täysmiinus 4 ja vasen K. Ja 4 vasen K. Jatkuu nyppy heti oikea täysmiinus. Ja jatkuu nyppy heti vasen K. Nyppy heti vasen K. Tämä. 7. Oikea eri. 8. Vasen täysmiinus. 9. Nyppy 6. Pikkunyppy 7. Ja oikea täysmiinus. Heti vasen eri alas. Heti vasen eri alas. Jatkuu nyppy heti oikea K pitkä. 8 ylös. Ja oikea K pitkä ylös. 8. Oikea eri.
4 vasen K. 100. Vasen K. 100. Oikein eri yli 4. Hop. Oikein eri yli 4. Ja vasen K pirun pitkä ja kirjaa. 4. Vasen K pirun pitkä ja kirjaa. Tämä 5. Oikein eri. Oikein eri yli. Ja vasen nopea. Ja vasen nopea 8. Nyppy 8. Pikkunyppy 5. Vasen hidas risteys. Jatkuu oikea täysmiinus pitkä 4. Nyppy oikea laita täys 6. Ja nyppy oikea täysmiinus pitkä 100. Ja nyppy keskeltä täys 6. Pikkunyppy täys 120. Ja sitten tulee nyppysidot täällä, muistatko sen? 8 ja vasen helppo, se on tämä näin seuraava. Vasen helppo yli lopus, jarru oikein hidas risteys. Oikein hidas risteys. Ja tämä. Ja oikein eri pitkä. 4. Vasen eri. Ja oikein täys yli. Ja vasen täys yli 100. Nyppy täys 6. Ja nyppy vasen K täällä. 4 oikea K. 100. Vasen helppo. Vasen helppo, jatkuu nyppy heti oikea K. Heti oikea K. 7. Oikein eri 8. Nyppy jatkuu vasen täysmiinus 300. Ja tonne isolle nypylle asti sitten 5. Ja siellä on isolle nypylle ja sen jälkeen 5. Nyppy jatkuu oikein eri pitkä, lopussa sumppu ja yli. Tämä 8. Oikein eri alas. Oikein eri alas. Jatkuu. Pikkunyppy heti vasen helppo ylös. 5. Pikkunyppy jatkuu vasen K. 5. Ja oikein eri jarru vasen nopea risteys. Oikein eri jarru vasen nopea risteys. 200. Nyppy jatkuu. Vasen hidas risteys. 8. Vasen hidas risteys 8. Siellä on jotain täällä vissiin kun. Nyppy täys 120, ei mitään. Vasen täys yli, pirun pitkä. Ja 100 maali. Tää on sitten pirun pitkä. Ja 100 maali. Hyvä.